Energy. Hit music only. Teidän mediatoimiston tiedotteessa, että teillä on kokemusta jo pikkukeikolta ja kadunkulmista ja yhdessä ja erikseen ja noin poispäin. Miten teidän tarina oikein on lähtenyt? Mistä olette tavannut toisenne? Me ollaan kolme kaverusta Mäkelän rinteen urheilulukiosta ja siellä me tavattiin, oikeastaan kaikki ollaan tavattu siellä vuorotellen toisemme ja tarina lähti siitä, että Emil näki tämän komistuksen, eli meitsi, ja pisti mulle skeman käteen ja alettiin soittelemaan. Ja siitä on noin 5 vuotta varmaan, tai 4 vuotta, en mä tiedä. Mutta sitten bändi itse lähti vasta 1,5 vuotta sitten pystyyn. Että se lähti siitä, että mä julkaisin sellaisen soolobiisin, ja sitten 325 Median, tämä Nikolai Alho, jalkapallostakin tuttu kaveri, niin otti meikäläiseen yhteyttä, ja sitten mä linkkasin nämä kaverit kanssa siihen. Siitä syntyi Young Hearts. Yes. No mites Reeta, millä tavalla jalkapallo näyttelee roolia sun elämässä? No siis iso rooli, joo. Näytteli itse asiassa. Mä nyt päätin tällä kaudella lopettaa jalkapalloa ja keskittyä enemmän musiikkiin, koska mun pitää vielä valmistua lukiosta, niin pitää nyt vähän satsaa sillai niihin kahteen. Että toivottavasti siis sitten ensi kaudella mä aloittaisin uudelleen. Tai voi olla se mahis, että pääsis pelaa taas. Mutta on se viimeiset 8 vuotta ollut aika iso osa mun elämää, joo. Te olette soitellut ja soittelette ilmeisesti edelleenkin kadulla. Se mua kiinnostaa, että eikö siinä katusoitossa niin häiritseekö siinä koskaan se, että välillä joku ei oikeasti niin kuin ollenkaan taputa eikä kiinnitä minkäänlaista huomiota siihen teidän tekemiseen? No ei kyllä oikeastaan. Me kumminkin mennään ihan omasta tahdosta ja omasta niin kuin rakkaudesta siihen soitteluun. Et sen takia me mennään sinne kadulle soittelemaan. Et jos ei me nyt oleta, että kaikki jäisi kuuntelemaan ja pysähtyisi siihen. Mutta sitten kun joku jää, edes 1, 2, 3 ihmistä sieltä jää kuuntelemaan ja antaa ehkä pikku taputuksen, niin se on, siinä tulee semmoinen wow-efekti itselle, että se on, sit tajuu, että vitsi, se on se juttu. Eli se ei harmita, että jos ei siellä muutamaa satasta taas siinä kitarakontelussa päivän jälkeen? No se näkyy sitten ruokapöydässä, mutta ei se kyllä harmita, ei todellakaan, ei se rahasta, ei ole. Jokos musiikki vie teiltä kaiken ajan vai vieläkö opiskelut on kesken? No opiskelut ehkä pitäisi alkaa tässä pikkuhiljaa. No, mutta kyllä se vie oikeastaan tosi paljon aikaa. Niin kyllä. Itse tein vähän sellaisia peruskoulusijaisuuksia ja vähän jalkapallovalmennusta tässä ohella, mutta muuten se on se juttu. Ja muutenkin. 325 Media tosiaan jalkapalloilijoiden perustama ja se on aika nuori tämmöinen taustatoimisto. Pelottaako teitä se, että nämä kaverit, ketkä siellä taustalla on, ketkä on teidän taustalla myös, niin he toimii pääasiassa ihan muulla alalla, vaikka se ala on teille tuttu? Siis ei. Kyllä meillä on tosi kova luotto näihin kavereihin. Ja niin kuin siis on tosi kiva tehdä töitä heidän kanssaan ja meillä menee tosi hyvin yhteen ja ollaan kaikki samalla tasolla, niin ei kyllä ole mitään semmoista. 325 Median tyypit oli aika innoissaan näistä teidän kahden ekan sinkun vastaanotosta. Oliko teille yllätys, että ne otetaan niin hyvin vastaan? Joo, ne äijät on kyllä aina hypeissä meidän jutuista, että ne tykkää. Ja se boostaa myös meidänkin tekemistä tosi paljon, kun jengi tykkää meidän tekemisestä. Ja ei sitä koskaan voi tietää, odottaa, että millainen menestys sieltä tulee. Mutta jotenkin sisimmässä, varsinkin jotenkin urheilijatausta meillä on, niin kyllä jotenkin aina pyrkii tietää siihen parhaimpaan. Jotenkin, mutta ei musassa, ei tuommoista menestystä koskaan oikein voi ennalta odottaa, mutta siihen aina pyritään totta kai. Mutta. Kukas teillä, Reeta, tekee noi päivitykset, esimerkiksi Instagramiin tai Facebookiin? Se vähän vaihtelee, kuka nyt milloinkin. Et en oikein tiedä, se vähän sillä lailla, että aina joku sanoo, että no tehdään sä välillä ja sitten vähän vuorotellaan tosi paljon. Et kyllä mä kysellään, tehdään sitten loput, niin että yksi kirjoittaa ja sitten laitaan, niin sitten päätään yhdessä, että onko tämä hyvä ja sitten muutetaan ja kaikilta tulee niin ideoita. Joo, aika lailla yhdessä ja sitten välillä joku tekee. Kyllä me kaikki osallistutaan. Keväällä on huuttu jo albumia julkaistavaksi. Onko teillä on kaikki materiaali kasassa? No Universal haluaisi varmaan kuulla, että mä sanon tai joo. Mutta ollaan jätetty ehkä pieniä semmoisia arvailujen varaa, että ehkä tässä parin kuukauden sisällä syttyisi jotain uutta. Tai syntyisi jotain uutta ja syttyisi meidän sisällä jotain uutta. Ja ehkä laitetaan ne sitten siihen albumille kanssa purkkiin. Hit music only. Energy. Hit music only.